Hyvät katsojat, nyt tulee tärkeää tietoa. Nimittäin täällä Kolmos TV:ssä alkaa kevätkaudella kerran kuussa puolen tunnin ohjelma, johon te katsojat itse voitte tehdä hauskoja TV-näytelmiä, pituus 1-4 minuuttia. Ja ne voitte kuvata tavallisilla kotivideoilla. Ja tässä alhaalla on osoite, lähettekää tänne nimenne ja osoitteenne ja palautuspostimerkki, niin me lähetämme teille paperin, jossa tarkkaan kerrotaan, kuinka näitä ohjelmia sitten kuvataan. Ja huomatkaa, niistä ohjelmista, joita me täällä käytämme, tullaan maksamaan peräti 500-1000 markkaa minuutti. Niin että nyt kaikki TV-tuotteiksi jäämme jännittyneenä odottamaan kirjettänne.